Rock. Eli aiheena keskuspankin ja markkinatilanne nyt, miten sijoittajan kannattaa ottaa huomioon oikeastaan tällaisena alustuksena sille, että miksi puhutaan jostain niin tylsästä kuin keskuspankeista, niin sille on ihan perustellut syyt. Me ollaan nähty tällainen 14 vuoden ennen näkemätön keskuspankkien, finanssimarkkinoiden ja talouksien elvytys. Ja tämä on siis poikkeuksellista. Tätä ei olla aikaisemmin nähty muuta kuin Japanissa. Ja siitä syntyy sitten potentiaalisesti vähän ongelmia, joten sen takia niin ajattelin tällaisesta aiheesta puhua tänään. Nyt kun ollaan etänä, niin mä ajattelin, että tehdään niin, mä vedän tämän niin kuin suht koht vikkelään ja sitten saa kysyä kaikkea maan ja taivaan väliltä. Näin, mutta ensin tällainen heti kättelyyn tällainen fiiliksen tappaja määritelmä, määrällinen elvyttäminen, mitä se siis tarkoittaa ja miksi sitä tehdään. No, keskuspankkien niin kuin päällimmäinen tavoite talouksissa, Suomen osalta on meidän keskuspankki on Euroopan keskuspankki, joka siis häärää euroalueella, niin tällaisen keskuspankin tärkein tehtävä numero ykkönen, joka ei ole alisteinen millekään muulle, niin on niinkin tylsä asia kuin hintavakaus. Ja se logiikka siinä on, ja mitä se hintavakaus on, niin se tarkoittaa siis sitä, että inflaatio on noin maltilliset 2%, eli positiivinen inflaatio, mutta ei mitään järisyttävää. Eli hinnat keskimäärin nousee noin 2% vuositahtia. Tähän keskuspankki pyrkii ohjaamalla rahan tarjontaa, ja se tapahtuu sillä tavalla, että kun talouskasvu pysähtyy, niin sitten halutaan kaasuttaa taloutta, antaa niin kuin enemmän hanaa, ja sitä tehdään tällaisella määrällisellä elvytyksellä, mä palaan siihen vielä, ja sitten korkoja laskemalla, ja kun talouskasvu ylikuumenee, niin jarrutetaan, ja tätä tehdään sitten vastakkaisilla toimenpiteillä, eli kiristetään rahan tarjontaa ja nostetaan korkoja. Ja määrällisessä elvytyksessä tosiaan niin Euroopan keskuspankin back-office-henkilö Günther Fritschhofen niin naputtelee sinne Euroopan keskuspankin pankkitilille, sanotaanko nyt tuollaiset pyöreät 1000 miljardia euroa syberavaruudesta, ja sitten Euroopan keskuspankki, niin kuin se on tehnyt enenevässä määrin viimeisen noin 14 vuoden aikana, niin ostaa euroalueiden valtioiden lainoja pois markkinoilta. Eli tällaisella akuankkarahalla ostetaan sitten ihan oikeita valtiolainoja pois markkinoilta. Ja tällä siis pyritään siihen, että imaistaan tällaisia tylsiä sijoituskohteita pois markkinoilta niin, että se niin kuin ihmiskunnan oikeasti aikaansaama varallisuus hakeutuu johonkin tuottavampaan kuin just esimerkiksi euroalueen valtioiden lainapaperit. Ja tämä on tällainen äärimmäisen tylppäkärkinen keino, mutta kuitenkin toimiva sellainen, jolla siis pyritään saamaan niin kuin investointeja aikaiseksi, koska investointien seurauksesta syntyy tuottavuutta, ja tuottavuus on kaiken talouskasvun ydintä. Tällaista määrällistä elvytystä on käytännössä harrastettu vuoden 2008 finanssikriisin jälkeen aina tuohon vuoteen 2022 asti. Eli 14 vuotta keskuspankit Euroopassa ja Jenkkilässä ja sinänsä Japanissa niin painanut tallaa pohjaan, eli harrastanut kirjoitellut tällaisia hauskoja summia omalle pankkitililleen niin kuin syberavaruudesta ja ostanut sitten valtion papereita niillä, imaissut pois ison läjän tuhansien miljardien eurojen edestä niin kuin tällaista tylsää sijoituskohdetta niin, että oikeat rahat hakeutuisi johonkin talouden kannattavaan ja tuottavaan tekemiseen. Ja nyt sitten kun nämä tällaiset lainat on sinne ostettu sinne Euroopan keskuspankin taseeseen,
niin ne haihtuu sieltä niin kuin itsestään sitä mukaan, kun nämä valtionlainat erääntyy maksuun. Eli silloin se menee niin kuin toisinpäin. Et jos Euroopan keskuspankki on ostanut Suomelta Suomen valtion lainapaperia, niin sitten kun se erääntyy maksuun, niin Suomen valtio maksaa sen lainasumman takaisin Euroopan keskuspankille, ja sitten Euroopan keskuspankki deletoi sen kyseisen summan taas syberavaruuteen pois olemasta. Ja tällaista hurjaa tekemistä niin tosiaan keskuspankit on harrastaneet, ja aika lailla suuressa määrin, koska nyt no itse asiassa parin kiristysvuoden jälkeen, eli kun ollaan siirrytty siihen, että aletaan kiristää, eli Euroopan keskuspankki on lopettanut tällaisten määrällisen elvytyksen tekemisen ja alkanut nostaa korkoja, niin kuin tässä viimeisen parin vuoden aikana on tapahtunut, niin silloin siis tosiaan nämä lainat erääntyy maksuun ja rahaa imeytyy pois markkinoilta, ja nyt sitten siis 2 vuoden tällaisen tekemisen jälkeen, niin EKP-tasessa on edelleen eurovaltion lainapapereita, joka vastaa, siis sellainen määrä, joka vastaa 72% koko euroalueen osakemarkkinoiden arvosta. Eli melkein niin kuin 100% euroalueen osakemarkkinoiden markkina-arvosta, niin sellainen summa niin kuin fyrkkaa Euroopan keskuspankki on tunkenut markkinoille, ja sitä on edelleen siis tollainen määrä olemassa tuolla. Ja sitten taas Yhdysvallan keskuspankin osalta, niin tämä on huomattavasti maltillisempaa, eli siellä se määrä, mitä Yhdysvaltojen keskuspankilla on taseessaan Yhdysvaltojen valtion lainapapereita, niin se vastaa vain 14,5% jenkkiläisten osakemarkkinoiden arvosta. Et siellä tämä tilanne on paljon niin kuin normaalimpi, mutta siis Euroopassa tämä on todella, sanoisin, kuin jäätävää. Ja siis tämä on niin kuin sen takia kohtalaisen oleellista, että kun siis tuollainen rahamäärä imeytyy nyt sitten pikkuhiljaa pois, kun Euroopan keskuspankki kiristää tätä tekemistään ja harrastaa tällaista määrällistä kiristämistä, niin se on aika iso summa rahaa, ja näin ollen, niin kuin tiedetään kysynnän ja tarjonnan laista, niin nyt sitten kun rahaa pitää imeytyä pois markkinoilta, niin se tyypillisesti siinä on sitten riskit ikään kuin alaspäin myöskin osakemarkkinoiden osalta. Tässä nyt sitten näkyy vielä tätä Euroopan keskuspankin elvytysmäärää, eli tuolla jossain tuollaista pientä on harrastettu jossain määrin, mutta sitten tuossa finanssikriisin jälkeen niin tämä on lähtenyt niin kuin nousemaan aivan mielettömästi, ja sitten tuolla varsinkin, ja sitten tuosta oikeastaan tämä on nyt lähemmäs 2022, niin alettiin niin kuin sitten vähentää sitä tasetta, ja nyt mennään jossain tuollaisessa 7,000 miljardissa, eli sellainen summa on edelleen tällaista akuankkarahaa markkinoilla. Yhdysvalloissa niin tilanne näyttää tältä, tuolla on se finanssikriisin vuosi, ja sitten päätettiin, että nyt laitetaan fyrkkaa peliin, ja niin kuin nostettiin nopeasti määrällistä elvytystä, ja jatkettiin sitä, sitten jossain vaiheessa ajateltiin, että eiköhän tämä tässä ohi, ja sitten tuli korona ja pumps ja näin, ja sitten tuosta vuoden 2022 niin keväällä niin alettiin purkaa sitä taseen määrää. Ja miten tämä määrällinen elvytys ja varsinkin kiristäminen on vaikuttanut markkinoilla, niin sehän näkyy niin kuin tässä, että kaikki niin kuin rahan tarjonta vaikuttaa suoraan niin kuin inflaatioon. Ja tässä oli niin kuin pitkään tällainen ongelma, niin kuin, että inflaatio oli menossa nollaan ja menikin nollaan ja meni jopa miinusmerkkiseksi euroalueella. Ja se tarkoittaa lähinnä sitä, että investointeja ei kannata tehdä, koska huomenna saa halvemmalla, ja tämä on tällainen niin kuin talouksien kuolemanlakso. Anteeksi. Ja sitä pelätään kuin ruttoa, ja sitten onneksi sitten tällaisen tarpeeksi isolla määrällisellä elvytyksellä pikkuhiljaa, niin saatiin sitten markkinat
korjaantumaan, eli saatiin tämä inflaatiotaso ylös. Tähän vaikutti olennaisena osana raaka-aineiden, varsinkin öljyn hinnan ja kaasun hinnan nousu. Sitten roketoitiin tuonne noin johonkin yli 10%, josta sitten kun keskuspankit totesivat, että okei, että eiköhän tämä nyt ollut tässä, että saatiin tämä talous ja inflaatio vähän niin kuin liikenteeseen, niin sitten se on tippunut tuollaiseen 2,5% täällä euroalueella. Ja vastaavasti euroalueen markkinakorko on siis tullut alas, ollut miinusmerkkinen niin kuin inflaatio tuossa, eli tuossa oltiin jo niin kuin stagflaatio, deflaatiossa, niin tuossa kun inflaatio sitten lähti rokkaan, niin lähti korot perässä, mutta päinvastoin kun inflaatio, niin korot on jäänyt itsepintaisesti aika korkealle. Tämä on siis, mitä korkeampi korko, sitä enemmän niin sanottua talousjarroa on päällä. Eli tätä yritetään nyt vähän niin kuin, odotuksena on ollut, että tämä korko olisi tullut alas enemmän kuin mitä se on tehnyt nyt. Ja osakemarkkinat euroalueella, niin tämähän on tällainen aika lailla tylsää, että tätä jos katsoo, niin, ja näihin euroalueelle, jos on säästänyt, niin sitä 7% vuotuista tuottoa on saanut odottaa. Eli se on toi sininen linja tuossa. Sitten muu maailma on tuolla. No, entäs jenkkilät? No hyvin samanlainen kuva. Inflaatio ensinnäkin tosiaan energiahintojen lähdössä nousuun, niin inflaatio lähti nousuun ja sitten sieltä ollaan tultu alas. Nyt on inflaatio Jenkkilässä noin vähän päälle 3%. Mutta markkinakorko samalla tavalla niin lähti siis inflaation mukana ylös, mutta ei ole tullut alas. Ja tämä nyt on ollut vähän sellainen, että ollaan niin ikään kuin pidätelty henkeä, että markkinat on niin kuin lähtökohtaisesti olettanut koko ajan, että okei, että nyt kunhan me saadaan vaan tämä inflaatio kuriin, niin sitten korot lähtee alas ja osakekurssien tasot on säilynyt niin kuin samalla tasolla tai jopa noussut siitä, kun korko oli todella matala ja jopa negatiivinen. Ja nyt edelleenkin, niin siis osakemarkkinat on edelleen pystyssä, ja vaikka 12 kuukauden markkinakorko Jenkkilässä on 5%. Ja tämä on vähän sellainen niin kuin venäläinen ruletti, että mikä antaa periksi ekaksi, että niin kuin lähteekö tämä korko tästä laskemaan, vai lähteekö osakemarkkinat laskemaan. Mutta periaatteessa siis näinkin korkea korko, ja se, että osakemarkkinat on korkeammalla tasolla kuin mitä ne oli täällä, niin se on ikään kuin kummallista, eikä pitäisi olla mahdollista. Ja tosiaan tässä nähdään tämä jenkkiläiden osakemarkkina hurlumhei. Täällä vedetään uusia ennätyksiä joka toinen päivä, ja hyvin menee, mutta menkööt. Nyt sitten se kysymys on, että onko nyt osakkeet sitten halpoja vai ei. Jos katsotaan tällaista NS-maalaisjärjellistä indikaattoria kuin Warren Buffett-indikaattoria, jossa hän on siis tämä maailmankuulu sijoittaja, joka on sijoittanut koko ikänsä ja on kohtalaisen varakas kaveri, niin pyörittänyt siis tätä Berkshire Hathaway-nimistä sijoitusyhtiötä, niin hän tykkää tällaisista maanläheisistä yksinkertaisista mittareista, ja hän on siis tavallaan puhunut tällaisesta indikaattorista, missä niin kuin pörssiarvo jaetaan saman talouden bruttokansantuotteella, eli sillä arvolla, mitä se talous tuottaa vuodessa. Ja tyypillisesti, tai jos tätä katsotaan, niin euroalueella, niin tämä Buffett-indikaattori on maltilliset 69, kun se sitten Yhdysvalloissa on 190%. Eli tässä on niin kuin osakemarkkinoiden arvo, ja sitten euroalueen bruttokansantuotteen arvo, jenkkileiden bruttokansantuotteen arvo, ja sitten toi jaettuna tuolla on toi. Ja historiallisesti, niin
tämä Buffett-indikaattori näyttää tältä 50-luvulta lähtiessä, tai sieltä kun on lähetty, niin tämä Buffett-indikaattori on 50%, ja sitten se on niin kuin tällaisen talouden tuottavuuden paranemisen, pysyvän tuottavuuden paranemisen seurauksesta, niin tänne on laskettu tällainen trendilinja, ja nyt siis puhutaan siitä, että tällainen neutraali Buffett-indikaattorin arvo on jossain 123%, kun se taas sitten nyt de facto tona päivämääränä oli jo taas niin kuin huitelemassa tuolla maailmanennätyksiä, eli 200%. Eli näin ollen, tämä takeaway tästä on lähinnä niin kuin se, että Yhdysvallat näyttäytyy Buffett-indikaattorilla katsottuna aivan sairaan kalliilta, eli osakemarkkinoiden arvo suhteessa sen kyseisen talouden niin kuin tuotantokapasiteettiin nähden niin on historiallisen korkea. Tosi se on totta, että Jenkkilässä talous porskuttaa ja siellä ollaan tuottelijaita ja niillä ei ole ihan niin paljon byrokratiaa kuin euroalueella, mutta kuitenkin niin tämä on aika hurja juttu. Siitäkin huolimatta, niin kun mulla ei nyt tästä kalvoja, mutta tässä taustalla on sellainen huomio, että jos otetaan tällainen laaja S&P 500-indeksi, niin käytännössä 7 yritystä edustaa noin 40% siitä S&P 500-indeksistä, jossa on siis noin 500 yritystä, Yhdysvaltojen 500 suurinta yritystä mukana. Eli 7 yritystä edustaa niinkin isosta laumasta kuin 500 kappaletta niin kuin yrityksiä, niin 40%, lähes 40% siitä indeksistä. Ja nehän on tunnetusti nämä, nyt tällä hetkellä puhutaan näistä Magnificent Seven-yrityksistä, eli muun muassa just Googlet, Microsoftit, Nvidiat ja muut. Ja jos ne ottaa pois siitä S&P 500-indeksistä, niin se Jenkkien osakemarkkinatuotto on ollut aika paljon maltillisempaa kuin mitä nämä indeksiluvut antaa ymmärtää. Eli siis oliko se nyt niin, että jollain aikajaksolla niin S&P 500 ei ole käytännössä tuottanut yhtään mitään realistikaan, jos poistat nämä Magnificent Seven-yritykset tästä indeksistä. Eli näin ollen, niin tämä ehkä todellisempi yhteenveto tässä niin on todenmukaisempi yhteenveto tässä on se, että euroalue on halpa, ehkä sen takia, että sen pitää olla. Jenkkilät näyttäytyy kalliilta, mutta jos sä poistat nämä 7 superyritystä jenkkimarkkinoita kuvaavasta S&P 500-indeksistä, niin sekin tuotto on ihan kohtalaisen niin kuin maltillinen. Eli mä en nyt muista suoraan, mutta siis silloin tämä Buffett-indikaattorin luku tulee huomattavasti alas. Ja nyt oikeastaan niin näin ollen niin tämä markkina ei näytä niin hinnoitellulta kuin voisi kuvitella sittenkään. Ja olkoonkin nyt sitten, että se riski on aika iso sen takia, että tosiaan 7 yritystä kannattelee tätä tai vetää tätä tai siis niin kuin jenkkimarkkinatuottoa. Ja totta kai, jos näiden yritysten osalta tapahtuu jotain, niin sitten myöskin vastaavanlaisesti niin jenkkimarkkinoiden arvostukset voi tulla hyvinkin nopeasti alas. Nyt kuitenkin, jos puhutaan niin kuin tekoälystä, joka on niin kuin Nvidian niin kuin, kurssiraketin omaisen kurssikehityksen takana, näiden yritysten arvostukset ei ole millään tavalla niin kuin, sillä tavalla hysteerisen poikkeuksellisia. Sillä mä tarkoitan sitä, että jos verrataan esimerkiksi IT-kuplan puhkeamiseen aikoinaan, niin silloin Yahoo-yrityksellä oli tällainen
PE-luku, joka oli 900, kun se tyypillisesti on jossain 10-30, ehkä 10 jopa 50 rangeissa, niin se oli niin kuin 900. Et se oli niin kuin ihan irrallaan siitä. Yahoo teki tappia, tai siis teki niin kuin maltillista voittoa, ja sitä maksettiin niin kuin, siitä voitosta maksettiin 900 kertaisesti. Et se oli niin kuin ihan hurlum hei hommaa. Nyt nämä Magnificent Seven-yritykset on lähtökohtaisesti hyvin kannattavia. Et siinä mielessä niin tämä tilanne on vähän eri. Mutta siitäkin huolimatta, euroalueella varsinkin, niin tämä keskuspankin projekti imeä pois noin 7 miljardia euroa markkinoilta, niin ei välttämättä ole niin kuin hyvä juttu euroalueen osakemarkkinakehityksen kannalta. Eli yhteenvetona niin todettakoon, että finanssikriisin jälkeen ja tosiaan siivottiin tällaisella ennennäkemättömän suurella, ennennäkemättömän pitkällä ja ennennäkemättömällä toimeenpiteellä kuin määrällinen elvytys. Ja kun sitten inflaatio vihdoin energiahintojen myötä lähti nousuun, eli tässä niin kuin se pointti on tosiaan se, että vähän niin kuin sydämen lyönti, että se on hyvä, että se on olemassa, jos sitä ei ole, niin se on huono juttu, eli inflaationkin osalta, niin jos ei inflaatio ole, niin se on huono juttu, mutta jos sitä on liikaa, niin sekin on huono juttu. Ja 14 vuoden aikana niin sitä oli liian niin kuin vähenemään päin sitä inflaatiota, yritettiin saada niin kuin vauhtia siihen hommaan, ja nyt sitten 2002 syksyllä niin energiahintojen vetämänä niin inflaatio se vihdoin ja viimein niin kuin lähti liikenteeseen, ja sitten kun siellä oli sitä määrällistä elvytystä kaksin käsin taustalla, niin sehän lähti sitten pystyi suoraan nousuun. Ja sitten kun vihdoin inflaatio lähti nousuun ja saatiin niin kuin tämä tilanne haltuun, niin Fed ja EKP alkoi sitten niin kuin jarruttaa sitä taloutta, että se ei lähde niin kuin lapasesta, että pulssi ei mene 200 ja sydän posahtaa. Ja sitä mukaan, kun keskuspankit on sitten lähtenyt kiristämään tätä rahapolitiikkaa, niin inflaatio on reagoinut siihen toivotulla tavalla, mutta korkotaso on jäänyt sitkeästi korkeammalle tasolle kuin mitä oltaisiin toivottu. Ja tästä kaikesta tekohengityksestäkin ehkä johtuen, niin osakemarkkinat on porskuttanut lähestulkoon yhtäjaksoisesti niin kuin historialliset pitkät 15 vuotta. Ja ei tiedä, miten tämän asian kanssa olisi käynyt, jos sitä ylimääräistä akuankkarahaa ei markkinoilla olisi laitettu. Mutta reaalitalous olisi ainakin siinä tapauksessa kärsinyt jonkun verran. Nyt sitten niin nähtäväksi jää, että miten tästä eteenpäin. Euroalue ei näytä hyvältä, tai siis se ei ainakaan ylihinnoiteltu, se ei ole turhan korkealla, ja sieltä on euroalueelta ollaan imasemassa niin kuin rahaa pois. Jenkkilässä näyttää hyvältä, mutta tosiaan nämä muutamat osakkeet, niin sanotut Magnificent Sevenit, on ne 7, jotka käytännössä on vetänyt sitä jenkkimarkkinaa tähän pisteeseen. Ja osittain ehkä syystä siellä. Siis tosiaan on Tesla ja Googlen Alphabetia ja Nvidia, joka on siis tällainen vertikaali integroitunut tekoälyfirma, Microsoft ja sun muuta tällaista, joka siis hyötyy merkittävästi tekoälyn nyt toivotusta tulemisesta, ja sitä tekoälyn tulemista pidetään tällaisena isompana ilmiönä kuin tämä internetin tuleminen aikoinaan. Nähtäväksi jää, miten tässä käy. Tämä on just tällainen poliittinen vastaus, että no, onko nämä kalliit? No on se vähän, jos riippuu vähän mistä roikkuu, mutta että ei sitten kuitenkaan välttämättä ehkä ihan niin kalliit kuin tuo maalaisjärjellinen Warren Buffett-indikaattori antaa ymmärtää. Näin, siinä oli mun esitys